Ciao, tubettajat. Hei, tänään olisi semmonen idea, että tehdään semmonen oikein ravitsekas iltapala juoma, eli iltadrinksu. Elikkä täällä on muki, sitten on kananmunia, eli tää on kananmunahaaste. 3 raakaa kananmunaa mukiin ja ykkösillä alas. Voi laittaa mausteita, voi vetää raakana, ihan miltä tuntuu. Mä vedän raakana. Kohta näette. Toista ei vaan lennä oksennusta. Näin ei mitään hirveen hävennäköisiä mitään rauhaa. Haittais pikkusen kuoria menee tuonne. Yes. No niin. Tätä miten äijä käy. Kattokaa. Okei, kananmunan haaste, 3 raakaa kananmunaa kurkusta alas. Jaa! Okei, nyt lähtee. Tyhjä. Yes. Okei, okay, kaikki kotona tubettajat, tehkää perässä, laittakaa video, kommentoikaa. Aika huono maku jäi suuhun. Appelsiinimehua. Thank you. Yes. Palataan tubettajat. Toiset tykkäsit mun videosta ja tilatkaa kanava Mr. Jakki. Nähdään.